50-sarjaa. Määttänen vastaan Lehtola, finaali. Paras viidestä ja Lehtola syöttää 0-0. Yksi nolla oikealle. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Pallo. En ole. Net pallo. En ole. Viisi nolla. Kuusi nolla. Seitsemän nolla vasen. Vaihto 1-7. Kaksi seiska. Kolme seiska. Neljä seiska. Vaihto 84. Net pallo. 84. Se olisi mennyt otusuunnin. 94. Sorry.
Vaihto 5-9. 5-9. Kuusi. Seiskasi. Oikea oli. Vaihto 10-7 eräpallo. Vaihto 80, eräpallo. Erä Lehtola 1-8. Viisitoista. Toinen erä ja Lehtola syöttää 0-0. Piste. 1-0. Piste. Vaihto 1-1.
2-1. Vaihto 2-2. Kolme kaksi. Vaihto 3-3. Vaihto 4-4. Viisi neljä vasemmalta. Viisi neljä. Vaihto 5-5. Seiska 5. Kasi 5. Vaihto 6-8. Piste. 7-8. Piste. 7-8. 7-8. 7-8. Vaihto 9-7. Netpallo. 9-7. Kymppi 7 eräpallo.
Lehto oli tuossa 7. Viistoista. Lehtola johtaa 2-0 erissä, että 0-0. Pallo. No no. Vaihto 1-0. 1-0. Kaksi nolla. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Kaksi kaksi. Kolme kaksi. Vaihto 3-3. Thank you.
Vaihto 4. Viisi kolme. Kuusi kolme. Seiska kolme. Kari, ensi kerralla katoo vähän. Ensi kerralla katoo vähän. No. Piste se on kumminkin. 7-3. Joo. Kari, ensi kerralla katotko vähän enemmän. 7-3. Vaihto 4-7. Vaihto 8-4. Ysi 4. Vaihto 5-9. Mä en pysty sanoa, oliko se väärin vai oikein. Et pallo. Markus. Selvä. Pistekö se oikein? Viisi sille et pallo. Kuusi ysi. Piste. 10-6. Ottelupallo. Vaihto 70. Ottelupallo. 70. Ottelupallo.
80 ottelupallo. Tässä 8 ottelupallo.